hei, olen hän ja olen tullut puhumaan kyseestä. Tervetuloa kuulemaan tätä luentoa liikkumankuvan historiasta. Aikamatkamme kattaa noin 20 000 vuotta ihmiskunnan historiaa, aina myöhäispaleoliittiselta kivikaudelta aina ensimmäisen maailmansodan kynnykselle, joten pahoittelut, jos en ehdi ottamaan kysymyksiä, koska tulen etenemään kohtuullisen nopeasti. Lyhyesti itsestäni, olen erittäin vakava henkilö, kuten kuvasta näkyy. Mun koulutustaustasta löytyy 2 artesaanitutkintoa, erikoismetalliartesaani sekä teollisen muotoilu- ja 3D-tulostuksen tutkinto. Tällä hetkellä opiskelen Aalto-yliopistossa elokuva- ja TV-lavastusta pääaineena ja suoritin sivuaineen kokonaisuuteni pukusuunnittelusta. Työkseni valmistan ja suunnittelen erikoistehosteita elokuva-, TV- ja mainostuotantojen tarpeisiin. Hit me up. Ja lupaan teille, että lähteitä lukuun ottamatta tämä on tekstiintensiivisin diakoko esityksessä. Ja aivan ensimmäiseksi haluan kertoa teille lyhyen tarinan, joka alkaa Roomasta 1534. Sattuman kaupalla taiteilija Benvenuto Cellini päätyi sisiliaisen papin seuraan, jonka kerrottiin harrastavan nekromantiaa. Cellini halusi viipymättä tulla vihityksi tämän taikuuden saloihin, ja yön laskeutuessa miehet vetäytyivät kolosseumiin, jossa pappi piirteli tavan mukaan taikakehiä maahan seremoniaalisesti, sytytti nuotion ja heitti siihen pahanhajuisia suitsukkeita. Tämän jälkeen hän kutsui seuralaisensa taikakehään ja ryhtyi loitsimaan hebreaa, kreikkaa ja latinaa. Pappi kutsui useita demoneja nimeltä ja yhtäkkiä amfiteatteri täyttyi saatanallisista hahmoista. Pappi pyysi Benvenutoa kysymään hengiltä jotain ja hän teki työtä käskettyä. Saattakaa seuraamme, kadotettu rakkaani Angelika. Henget eivät vastanneet, mutta pappi kertoi henkien paljastaneen, että kuukauden sisällä hän kohtaisi rakkaansa jälleen. Pappi kalpeni ja pyysi Benvenutoa seisomaan vahvana hänen rinnallaan, koska demonilauma oli paljon suurempi kuin hän oli odottanut. Pappi pyrki karkoittamaan pahat henget parhaimpansa mukaan siinä onnistumatta. Miehet vapisivat hallitsemattoman pelon kourissa ja Benvenuto pelkäsi, etteivät he selviäisi tästä kohtaamisesta elossa. Pappi pyysi Cellinia polttamaan enemmän suitsukkeita, ja viimein nuo pirut haipuivat pois. Vavisten pappi kertoi, ettei koskaan ollut kohdannut mitään yhtä karmaisevaa. Miehet erkanivat, eivätkä kohdanneet enää koskaan. Mutta mitä nämä miehet kohtasivat oikeasti tuona yönä? Juuri kuulemma katkelma on vapaasti käännetty tarina William Godwinin vuonna 1834 julkaistusta kirjasta Lives of the Necromancers. Godwin on hieman vähemmin tunnettu kirjailija historiassa. Hän on jäänyt hieman oman tyttärensä Maryn varjoon, joka kerran kirjoitti erään science fiction kirjan nimeltä Uusi Prometheus. Godwinin mukaan tässä kohtaamisessa ei ollut mitään yliluonnollista. Pahat henget olivat ainoastaan silmän lumetta, jonka vaikutusta vahvustivat poltetut suitsukkeet ja niiden luoma savu. Henget kommunivoivat pelkästään tämän taikurin kautta, eivätkä suoraan Cellinille, joten näiden henkien viestin sepittäminen olisi ollut hänelle erittäin triviaalia. Mutta miten tämä sarlataanitaikuri loi demonilegioonansa? Oliko raunioissa kenties näyttelijöitä, vai oliko pirut vain kansanomaisesti ilmaistuna paskatrippi? Godwin ei ole tätä mieltä. Godwin teorisoi tämän taikurin käyttäneen Laterna Magican kaltaista laitetta, joka on erittäin varhainen projektori. Tunnetaan suomen kielessä nimellä taikalyhty. Nämä olivat varhaisia projektoreja, jotka heijasti lasilevylle maalatun kuvan optisen linssi- ja valonlähteen avulla jollekin projisointipinnalle, joihin muun muassa savu lukeutuu. Tämä Cellinin neuvonpito näiden pahojen henkien kanssa vaan sattuu olemaan muutaman sata aikaisessa tällaiselle taikalyhdylle. Mutta näitä Laterna Magican kaltaisia laitteita ovat myös kuvailleet tai piirtäneet tunnetut keksijät aikaisemmin, kuten tunnetuimpana ehkä Leonardo da Vinci tai Cornelis Treppel. Varhaisin kuvaus tämän tyyppisestä projektorista on Roger Baconin toimesta 1200-luvulla, ja hän joutui siitä noituussyytteisiin projisoituaan oman varjonsa pimeässä huoneessa ystäviensä kauhuksi. Mutta liikkuvan ja projisoidun kuvan juuret juontaa vielä kauemmas historiaan kuin tämä Godwinin taikalyhtyteoria. Ja sitä varten meidän pitää matkata Ranskaan. Vuonna 1862 joukko arkeologia löysi Lounais-Ranskasta Longjeri-Bassen alueelta pienen, noin 3 senttiä halkaiselta olevan luukiekon, jonka keskellä oli reikä. Tämä kiekko oli arviolta 14 000-21 000 vuotta vanha, ja sen kummallekin sivulle oli kaiverrettuna kuva peurasta eri asennossa. Mark Asema vuonna 2012 julkaisi tutkielman, jossa hän teorisoi, että tämä laite olisi varhainen taumatrooppi, joka oli 1800-luvun puolivälin vaiheella yleistynyt optinen lelu, mitä ihmiset käyttivät.
tämä kiekon toiminta perustuu silmän jälkikuva-ilmiöön. Tuossa läpipudotetun narun avulla sitä pyöritetään nopeasti, jolloin ne kuvat näyttää sulautuvan toisiinsa ja tuo hahmo näyttää liikkuvan. Kivikautiset taiteilijat olivat siis keksineet tämän optisen lelun noin 20 000 vuotta ennen kuin eurooppalaiset, tai no Euroopassahan nekin olivat, mutta siis viktorianiset britit, ja oli tietämättään laskeneet liikkeelle tapahtumasarjan, joka johti suoraan Paul Blart Osterikyttää. Mutta miksi oletan tämän olleen nimenomaan lelu, eikä esimerkiksi opetusväline tai taikakalu? Ja tutkija Steve Johnson vastaa, ja minä lainaan, ja luonnollisesti käännän vapaasti. On olemassa suuri määrä näennäisesti joutavia asioita, jotka ovat olleet osa ihmiselämää kymmenien tuhansien vuosien ajan, jotka ovat kaikesta huolimatta äärimmäisen antoisia ja tärkeitä sivilisaatiolle. Nämä ilot, nämä leikin keinot ovat olleet merkittävän muutoksen ja kehityksen aikaansaaja yhteiskunnassamme. Eli pelatkaa niin paljon kuin haluatte ja tehkää kaikkea omituisuuksia, mitä te pystytte. Historia antaa teille siihen luvan. Toinen varhainen esimerkki mahdollisesti liikkuvasta kuvasta on Lascauxin luolamaalaukset Ranskassa. Nämä ovat suurin piirtein samanikäisiä tuon Taumatroopin kanssa, give or take pari tuhatta vuotta. Ja osalle näistä luolan hahmoista on maalattu, kuten kuvassa näemme, ylimääräisiä jalkoja. Esimerkiksi tällä ilmeisesti puhveli hädällä näyttäisi olevan 4 takajalkaa ja 4 etujalkaa. Ja on teorisoitu, että valon lähdettä liikuttelemalla tässä luolassa nuo jalat paikotellen häviävät varjoihin tai seinän muotoihin ja ilmestyvät uudelleen, jolloin nämä ylimääräiset raajat luo illuusion liikkeestä. Tuosta luolasta löytyi myös yli 100 tämän tyyppistä kivistä lamppua, jotka on siis kivisiä kuppeja, joissa poltetaan jotain ainetta, mutta viktoriaaniset arkeologit eivät ole tarpeeksi fiksuja, että olisivat tallentaneet, että mistä sieltä luolasta nämä lamput juuri löytyivät. Aiemmin mainittu Mark Asema on kuitenkin tehnyt näistä samoista maalauksista viitteellisiä animaatioita, jotka muistuttaa suuresti tuon Taumatroopin liikettä. Yleisesti historiassa arkeologit on yllättävän vähän huomioinut tulen vaikutusta valonlähteenä lajimme kehityksessä verrattuna tulen käyttöä lämmön tai ruoanvalmistukseen. Ja kivikaudelta hyppäämmekin suoraan antiikkiin. Todennäköisesti varjoteatteri, kuten kuvauksessa mainittu, on saanut alkunsa Keski-Aasiassa tai Kiinassa tai Intian alueella noin 1000-500 ennen ajanlaskun alkua. Varhaisin eurooppalainen maininta voidaan katsoa olevan tämä Platon luola-allegoria, joka on ollut noin 375 ennen ajanlaskun alkua. Ja varjoteatterilla on yllättävän paljon arkaisuudestaan yhteistä elokuvataiteen kanssa. Molempien peruspilareita on kuvan luova käyttö, projisointipinta, musiikin käyttö ja ennen kaikkea massasuosio. Ja pian tämän jälkeen maailmaan ilmestyivät kiinalaiset taikapeilit. En halua häpäistä Kiinan kieltä yrittämällä lausua tuota, mutta toi kääntyy suurin piirtein suomeksi valoa läpäisevä peili. Japanilaiset tunti saman keksinnön nimellä totta puhuva peili, englanniksi truth speaking mirror. Ja näiden juuret on vuonna 206 ennen ajanlaskun alkua viiva 24 jälkeen ajanlaskun alun suurin piirtein Han-dynastian aikakaudella. Tarkkaa ajankohtaa ei tiedetä. Nämä on pieniä pronssipeilejä, jotka on noin 15-20 senttiä halkasijaltaan. Ja toi kiilotettu peilaava etupinta on näennäisen tasainen, mutta oikeasti siinä pinnassa on erittäin hienovaraisia kohoumia ja kuoppia. Ja toi taustalla oleva kuvio on joko valettu tai kaiverrettu siihen. Kirkkaan auringonvalon heijastuessa tuosta peilistä se heijastaa kuvajaisen tuosta takapinnan kuviosta, mikä kuulostaa kohtuullisen merkilliseltä ja ihmeelliseltä. Nämä peilit tuli eurooppalaiseen tietouteen 1800-luvulle ja tiedeyhteisö oli ihan pähkinöinä näistä. Ja näiden valmistusmetodi tuli tutuuksi vasta 1932 Sir William Braggin toimesta. Todennäköisesti nämä on alun perin valmistettu vahinkona, koska kaikki tuon aikakauden peilit ei ole ollut samanlaisia taikapeilejä. Ainoastaan osa niistä on omanneet tämän projisointimahdollisuuden. Ja toi pinnan omituinen muoto aiheutuu lämpökäsittelyssä ja kiillotuksessa tapahtuvista pinnan muutoksista, koska toi takapinnassa oleva kuvio on osa samaa kappaletta tuon etupinnan kanssa. Se kappale on paikotellen ohuempi ja paikotellen paksumpi. Ja kuten kuka tahansa kuparimetalleja työstänyt ihminen tietää,
pronssi on työstökarkenevaa, eli mitä enemmän sitä työstää, niin sitä kovemmaksi se muuttuu. Ja sitä pitää aika ajoin pehmentää työstön aikana, kuumentamalla se yli 200 asteiseksi ja viilentämällä se nopeasti. Ja tämän tyyppinen lämpöshokki aiheuttaa tuon metallin kiderakenteessa rasitteita, jotka aiheuttaa mikroskooppisen pieniä vääristymiä. Eli ohuemmat kohdat tuosta kappaleesta liikkuu enemmän kuin paksut kohdat, joten osa sen kuvion muodosta välittyy sille toiselle puolelle ilman, että silmä pystyy erottamaan sen. Aivan, unohdin erittäin tärkeän asian. Haluan tuoda luentokulttuureihin englanninkielisestä luentokulttuurista olevan Amgunner-periaatteen, eli tarvitsen vapaaehtoisen eturivistä. Siinä on säkillinen kuminauhoja. Aina kun minä sanon öö, sinä ammut minua sellaisella. Katsotaan, kuinka nopeasti minä jakson lopettaa tämä. Vaikka peilit rantautui Eurooppaan vasta vuosituhansien kuluttua, projisoidun kuvan käsite on ollut siis olemassa jo kauan kauan sitten. Ja seuraavaksi hypätään tarinaan Euroopan alueelta, joka oli Samosaatan Lukiaanoksen kirjoittama noin vuodelta 100 jälkeen ajanlaskun alun. Tämä ei suoranaisesti liity tähän aiheeseen. Tämä sisältää projisoitua kuvaa tarinan elementtinä, joka todistaa tämän käsitteen olemassaolon. Mutta tämä on myös sitä verta posketon tarina, että mä en voi vain jättää tätä pois tästä. Tämä on satiiri, joka kritisoi roomalaisia ja kreikkalaisia matkakertomuksia, kuten esimerkiksi Odysseja ja vastaavia. Nämä tarinat esitetään totena, mutta ne sisältää todella lennokasta sisältöä, joka todennäköisesti ei ole tapahtunut. Ja Lukianos on ilmoittanut haluavansa jättää samanlaisen tarinan omasta elämästään jälkipolville turhamaisuutensa takia, mutta koska hänen elämänsä on kovin tylsä, on hänen pakko valehdella. Ja hän sanoo, minun valehteluni on paljon rehellisempää kuin muiden kirjoittajien, sillä vaikka en puhu totta missään muussa kohdin, niin ainakin siinä, että valehtelen. Kirjoitan nyt siis seikoista, joita en ole nähnyt tai kokenut tai muilta kuullut, joita ei itse asiassa ole olemassa eikä asian luonteesta johtuen edes voi olla olemassa. Näin lukijani eivät missään tapauksessa saa uskoa näihin. Ja tämä on sellainen tekstikappale, jonka voisin lisätä muun muassa oman kanditutkielmani johdantoon. Ja tämä tarina lähtee liikkeelle siitä, että sankari lähtee merelle seikkailemaan, mutta joutuu laivansa kanssa myrskyyn. Ja tässä myrskyssä ottaa aallokosta kohtuullisen paljon ilmoja. Ja sen jälkeen pyörämyrskyn avustamana lentää avaruuteen, jossa hän joutuu tappelemaan avaruuden hämähäkkien kanssa. Ja joutuu todistamaan avaruussotaa kuun ja auringon kansojen välillä. Minä ansaitsen tämän kaiken. Ja kuun kansoilla on kuussa mystinen lasikantinen kaivo, jolla pystyy näkemään mihin tahansa maailmassa, jolla Lukianos katsoo, tietenkin alkaa vakoilemaan, mitä hänen oma vaimonsa tekee. Projisoitu kuva on siis käsitteenä ainakin erittäin vanha, mutta me palataan kuuhun myöhemmin. Seuraava projisointia sisältävä keksintö oli kamera obscura, jonka luonnollisesti aasialaiset on keksinyt ennen eurooppalaisia. Vanhin tunnettu kamera obscuran kuvaus on ollut Han-dynastian kiinalaiselta Mozi-filosofilta noin 470-391 ennen ajanlaskun alkua. Mozi väittää ja on oikeassa, että tällaisen laitteen tuottama kuva on ylösalaisin, koska valo matkustaa suorissa linjoissa. Varhain 1100-luvulla arabifyysikko Ibn al-Haytham kuvailee samantyyppisiä kokeita, joissa valo kulkee pienen aukon läpi huoneeseen, ja havaitsi, että pienempi aukko tuottaa terävämmän kuvan lopputuloksena. Tähän välin aikajanalla asettuisi myös noin Roger Baconin noituussyytteet, mutta kun se on käsitelty jo, niin siirrytään eteenpäin. Seuraava projisointilaite oli helioskooppi, joka oli koje, joka koostui teleskoopista, joka suunnattiin aurinkoa kohti, ja pimeässä huoneessa olevasta paperista, johon tuosta teleskoopista tuleva kuva oli suunnattu. Näillä tutkittiin auringon pilkkuja, ja aurinkoon ei tietenkään pysty ihan paljaan silmin katsomaan kovin hyvin, ainakaan ilman näkövauriota. Ask me, I know. Tämän laitteen keksi Benedetto Castelli 1578, tai siis 1578 ja 643 välissä, koska hän oli silloin elossa, mutta voidaan tietenkin olettaa, että hän ei ole lapsena keksinyt tätä.
Ja Galileo jalosti tätä keksintöä myöhemmin. Siihen paperille projisoitu kuva noista auringonpilkuista piirretään siihen paperille nopeasti, mutta koska aurinko liikkuu, niin siitä ei pysty tekemään kovin tarkkaa kuvaa. Tästä johtuen tämä laite oli lähinnä tieteellinen kuriositeetti eikä ikinä yleistynyt missään muussa käytössä kuin puuhasteluastronomiassa. Viiteteollisuuteen siirtyessä puhutaan jesuita Athanasius Kircheristä, joka kuvailee 1645 kirjassaan Ars Magna Lucis et Umbrae kojeen, jossa on tarkennuslinssi sekä tekstiä tai kuva maalattuna koveraan peiliin, jolla kohdistetaan heijastettua auringonvaloa. Tämän laitteen nimitys hänen mielestänsä oli steganografiapeili. Steganografia liittyy erittäin vahvasti salakirjoituksiin myöhemmin, mutta se ei liity tämän luennon aiheeseen, joten sivuutamme sen suoraan kokonaan. Tämä on periaatteessa tuon kiinalaisen taikapeilin esiaste. Siinä missä kiinalaiset onnistuu tekemään piilotettua tekstiä, joka pystytään heijastamaan, niin eurooppalaisten piti kirjoittaa se siihen peiliin näkyvästi, että sen pystyi heijastamaan. Tämä on esiaste aikaisemmin mainitulle taikalyhdylle, ja Kircher väittää olemassa tämän keksinnön keksijä, vaikka ei, ei ollut koskaan, ja väitti, että ei ollut koskaan lukenut vastaavasta laitteesta missään mitään. Mutta on teorisoitu, että Rembrandtin 1635 maalauksessa Belshazzarin pidot nähdään vastaavan tyyppinen laite, jossa Jumalan käsi kirjoittaa hebreankielisiä kirjaimia pölyisen peilin pintaan, joka projisoi kuvan noiden ihmisten taustalle, jota he kauhistuvat. Tämä on maalattu noin 10 vuotta ennen Kircherin kirjaa, mutta tämä ei ole minkälainen konkreettinen todiste laitteen olemassaolosta. Sama kuin itse asiassa nykyaikaiset patentit. Palaamme siihenkin myöhemmin. Taikalyhdyn oikea keksiminen attributoidaan hollantilaiselle Christian Huygensille. Hän oli hollantilainen oppinut, ja kuten oppineiden kuuluu, niin hän oli erityisen kiinnostunut optiikasta ja muista tieteenaloista, mutta erityisesti kaikesta, mikä liittyy näköön. Vuoteen 1659 mennessä Huygens oli kehitellyt laitteen, jolla pystyi projisoimaan lasilevylle maalatun kuvan. Huygensin laite oli koverapeili, joka heijasti mahdollisimman paljon valoa pienen lasilevyn läpi, jonka pintaan oli maalattu kuva, joka jo siitä kulkee edelleen kohdistuslinsseihin laitteen etuosassa, joka projisoi kuvan seinälle tai vastaavalle pinnalle. Ja tämä Laterna Magica nimi on Huygensilta peräisin. Ja Huygensin mielestä tämä taikalyhty oli tieteellinen kuriositeetti, eikä sillä ollut mitään sen enempää käyttöä, vaikka pystyttiinkin konkreettisesti maalaamaan piruja seinille. Tämä keksiminen attributoidaan usein Kircherille, koska nämä laitteet on hyvin samanlaisia, mutta Kircher itse attribuutoi sen keksimisen 1671 tanskalaiselle matemaatikko Thomas Rasmussen Wagensteinille. Ja Wagensteinin keksintö oli hänen mielestä jalostus hänen omastaan, mutta samankaltaisuudesta huolimatta tai siitä johtuen on mahdotonta sanoa, että kuka oli oikeasti ensimmäisenä. Mutta tämä Laterna Magica-nimi on peräisin nimenomaan Huygensilta. Tämä oli ensimmäinen oikea projektori, eli laite, jolla pystyttiin projisoimaan haluttu kuva. Siinä, missä ne taikapeilit on periaatteessa sama laite, mutta niissä se on aina määrätty sen taustapuolen kuvion mukaan. Ja koska se valmistusmenetelmä on vahinko, niin se kuva ei aina ole päätettävissä, että mikä sieltä projisoidaan. Tämä on modernin elokuvaprojektorin suora esiaste. Projektori ja kamerahan on itse asiassa periaatteessa täysin sama laite. Eli tämä on myös elokuvakameran esiaste. Siinä, missä projektori työntää valoa ulos ja heijastaa kuvan, niin kamera ottaa valoa sisään ja luo kuvan. Näistä taikalyhdyistä tuli erittäin suosittu alusta viihde- ja opetustarkoituksiin 1700- ja 1800-luvulla, ja niiden suosio hiipui itse asiassa vasta elokuvan synnyn myötä 1890-luvulla. Laitteena tämä oli kohtuullisen yleisin näky vielä 1900-luvun alkupuoliskolla ennen kuin diaprojektorit yleistyi käytössä. Ja pian tämän taikalyhdyn keksimisen jälkeen syntyi lanternistien työ. Lanternistit oli kiertäviä esiintyjiä, jotka piti kuvanäytöksiä ympäri Eurooppaa. He kantoivat mukana taikalyhtyään sekä vielä tärkeämpänä laatikollista lasilevyjä, missä oli maalauksia, joita he pystyivät projisoimaan. He pystyttivät kalustonsa kylään tai kaupunkiin, missä ikinä olivatkaan, pitivät näytöksensä, keräsivät ihmisiltä pääsymaksun ja sen jälkeen pakkasivat kamppeensa ja lähtivät pois. Nämä oli aivan käsittämätön sukseen maailmalla. Lanternistit oli erittäin rikkaita ja ne teki tosi hyvää tuloa tällä. Täytyy muistaa, että tähän aikaan valtaosa kansasta ei ollut nähnyt edes lasimaalauksia, puhumattakaan tyhjästä ilmestyviä kirkkaita kuvia. Ja nämä oli satunnaisille pesanteille aivan tajunnan räjäyttävä kokemus. Ja nämä projisoinnissa käytettävät lasilevyt oli todella kalliita. Osa näistä oli hyvinkin monimutkaisia.
Ja kuten meille kaikille on tuttu, niin maallikkojen tietämättömyyttähän käytetään aina hyväksi. 1760-luvulla saksalainen lanternisti Johann Georg Schröpfer piti spiritismisessioita kahvilassaan Leipzigissä ja hyödynsi taikalyhtyä osana näitä sessioitaan. Se lyhty oli kätketty kävijöiltä ja se projisoi kuvia haamuista ja demoneista, luurangoista, kuolleista julkiksista kauhistuttakseen katsojia. Vaikutusta tehostamaan käytettiin ilmeisesti myös ääniefektejä ja ilmeisesti hallusinogeenisiä huumeita sekoitettuna kommunaalisiin juoma-astioihin, joita tarjottiin ihmisille ilman maksua. 1790-luvulle päästessä näille esityksille oli muodostunut nimi, Fantasmagoria. Kuuluisin fantasmagoristi lienee mystinen Philander, joka oli englantilainen lanternisti, joka oli keksinyt asettaa lyhtynsä renkaille, jolloin hän pystyi sitä lyhtyä siirtämällä säätämään tämän projisoidun kuvan kokoa. Hän keksi myös taustaprojisoinnin, jossa projektori oli asetettu tämän projisointikankaan taakse ja yleisön ollessa tämän kankaan toisella puolella. Ja hänen avustajat liikuttivat sitä lyhtyä tämän esityksen aikana, jolloin näytti, kuin tämä projisoitu kuva olisi liikkunut ja syöksynyt ihmisten kimppuun tai paennut heidän luotaan. 1790-luvulta eteenpäin ihmiset ei kuitenkaan enää piitannut taikatempuista, ja Euroopan kosmopoliiteissa kaupungeissa vallitsi valistuksen henki, joka korvasi taikauskon kovilla tieteellisillä faktoilla. Mutta sen sijaan, että lanternistit olisivat lopettaneet näiden esitysten pitämisen, he vaan sopeutuivat siihen. Ne ei enää väittäneet olevansa yhteydessä henkiin, vaan aktiivisesti hakeutui paljastamaan nämä kaikki huijarit ja sarlatanit, jotka väittivät olevansa yhteydessä. Ja sen seurauksena fantasmagoriat puolestaan vaan hienostuivat. Nämä lanternistit rupesivat kilpailemaan erikoisuudessaan. Ja kenties kaikkein erikoisin lanternisti fantasmagoria oli belgialaisen Etienne Gaspar Robertsenin toimesta 1790-luvun lopulla hylätyssä luostarissa Pariisissa. Katsojat saapuivat tähän luostariin hämärän käytävän läpi, jota reunusti kuolleiden munkkien hautakammiot, ja esityssalin seinät oli vuorattu mustalla sametilla pois lukien keskellä huonetta oleva projisointikangas. Varoittamatta valot sammuivat, ja hirvittäviä kuvia materialisoitui pimeyteen heidän ympärilleen. Robertsen hyödynsi näissä näytöksissä useita lyhtyjä, ja hän hyödynsi myös taustaprojisointeja, kuten Philander häntä ennen. Ja myös avustajia, jotka liikutti lyhtyjä hänen puolesta, luoden illuusion liikkeistä. Ja samettiverhojen taakse kätketyt muut avustajat soittivat kuumottavaa musiikkia ja kuiskailivat kaikkea häröä. Tämä esitys kuuluisasti päättyi osioon nimeltä Kohtalo, joka odottaa meitä kaikkia, jossa viikatetta kantava luuranko syöksyi pimeydestä katsojien kimppuun. Ja säikötti niistä paskat pihalle. Ihmiset rakasti tätä ihan käsittämättömän paljon. Ja kuten kauhugenrestä nähdään, niin jumpscareit on yhä osa meidän kauhutuotteita. Media ei ole kehittynyt miksikään. 1800-luvun alkuun päästäessä nämä kuvanäytökset menetti uutuuden viehätyksen, mutta ne kasvoi puolestaan suosiossaan. Lanternistit sopeutui tähän jälleen ja pelottelun sijaan pyrki opettamaan sekä viihdyttämään, erityisesti lapsia. Ja uusi vuosista toi mukanaan myös innovaatioita. Erinäisillä vipuvarsilla ja päällekkäisillä lasilevyillä lanternistit saivat kuvansa liikkumaan. Tässä esimerkiksi on kaksi päällekkäistä lasilevyä, joista toinen on asetettu pyörevälle laakerille, ja tuota vipua vispaamalla lanternisti pystyy pistämään nuo keinujat hyppimään ylös ja alas kohtuullisen kovaa tahtia. Tämä oli jossakin vaiheessa, mutta ilmeisesti vasta 1800-luvun alun tultua. Useasta lähteestä ei löytynyt tarkkaa aikaa, milloin tämmöinen olisi keksitty. Ja koska sinä aikana ei ollut niin tiukkaa kirjanpitoa kaikista keksinnöistä, niin on mahdotonta sanoa, että kuka sen on keksinyt ensimmäisenä. Mutta kohta tullaan siihen, että miten toistuvat kuvat on kehittynyt. Tässä on toinen esimerkki, mikä on ilmeisesti suoraan CDI-Zeldasta, joka on huomattavasti vanhempi asia kuin mitä on oletettu. Ja tuossa on liikkuva lasilevy, jolla pystytään liikuttamaan tämän sulttaanin silmiä. Ja osa näistä oli hyvinkin monimutkaisia. Niin kuin tämä esimerkki, jossa on kampi, jolla pyöritetään kahta lasilevyä vastakkaisiin suuntiin. Tuossa on pieni vaihteisto, joka pystyy kääntämään yhtä lasilevyä toiseen suuntaan ja toista toiseen suuntaan. Ja sillä syntyy tällaisia kaleidoskooppimaisia esityksiä. Valokuvaus keksittiin 1839 Josef Niepepore Nietzschen toimesta.
Tässä oli ensimmäisessä valokuvassa, joka kuvassa näkyy, oli tinalevylle levitettyä pikeä, jonka kamera obscuren läpi tuleva auringonvalo kovetti. Ja kovettumaton piki saatiin pestyä pois siitä levyltä, jolloin lopputuloksena tämä kuva jäi siihen levylle. 1850-luvulle saavuttua amerikkalais-saksalaiset veljekset William ja Frederick Langenheim kehitti tavan, millä pystyttiin kopioimaan valokuvia lasilevyille, jolloin niitä pystyttiin käyttämään näissä projektoreissa. Valokuvat näissä lyhdyissä oli aluksi vain hauska kikka, mutta aika nopeasti ne kehittyi opetustyökaluksi. Erityisessä suosiossa oli matkanäytökset, joissa esitettiin valokuvia kuuluisista paikoista ympäri maailmaa ihmisille, jotka ei ikinä pystyisi muuten matkustamaan niiden luo. Yhdysvaltojen sisällissodan alkaessa lanternistit esitti kuvia myös etulinjasta rintamalta sekä uutis- että propagandatarkoituksiin. Ja tässä samassa yhteydessä taiteellinen jalostus rupesi kuhimaan uudestaan lanternistien joukossa. Siinä missä aikaisemmin näissä esityksissä olevat kuvat ei liittyneet toisiinsa, ne olivat vain satunnaisia kuvia, joita näytettiin satunnaisessa järjestyksessä, koska ihmiset menetti ilmeisesti kaiken maailman kyvyt pitää kukkaronnyörinsä kiinni pelkästään näiden kuvien näkemisestä. Mutta viktoriaaniselle ajalle saapuessa lanternistit rupesi kertomaan tarinoita näillä kuvilla. Monilinssisten lyhtyjen keksiminen mahdollisti sulavat leikkaukset, joilla pystyttiin siirtymään sulavasti yhdestä kuvasta toiseen, tai esimerkiksi vaihtamaan päivä yöksi, siirtyä ulkoa sisältä, tai näyttämään useita tapahtumia yhtä aikaa. Nämä lyhdyt pystyttiin projisoimaan, näiden lyhtyjen kuva pystyttiin projisoimaan päällekkäin, koska nuo päällekkäin olevat lyhdyt oli saranoitu toisiinsa. Tuossa lyhdyssä nähdään nivelkohta ja järjestelmä, jolla pystytään kallistamaan tuota yllä olevaa projektoria sillä tavalla, että näiden kahden linssin kuvat on päällekkäin. Kolmilinssisissä laitteissa luonnollisesti ne kaikki kolme kuvaa voidaan pistää päällekkäin, jolloin pystytään tekemään näitä värikuvia. 1870-lukuun mennessä lanternistit oli luoneet erittäin vakaan perustan elokuvataiteelle. Ja pian valokuvauksen keksimisen jälkeen ryhdyttiin sitten puolestaan keksimään tapoja, millä saadaan valokuvat liikkumaan. Ensimmäinen esimerkki liikkuvasta valokuvasta keksittiin belgialaisen fyysikko Joseph Platon sekä itävaltalaisen geometrian professori Simon Stamferin toimesta käytännössä katsoen yhtä aikaa 1832. Ja tämän laitteen nimi oli fenakistoskooppi, joka oli kiekko, joka oli kiinnitetty keppiin, ja tuossa kiekon ulkopinnalla oli kuvia, jotka oli progressiossa olevia valokuvia, joissa tapahtuu inkrementaalista liikettä. Ja tuota kiekkoa pyörittämällä, kuten tuossa GIF-kuvassa pystytään näkemään, luodaan illuusio liikkeestä. Nämä oli aika karkeita laitteita, käytännössä katsoen flipbook-animaatio, mutta vähän eri tavalla tehtynä. Näitä rajoitti aika usea tekijä, päällimmäisenä se, että valokuvaus oli tuohon aikaan erittäin kallista, jolloin pidempien teosten tekeminen olisi myös erittäin kallista. Ja tuon kiekon fyysinen koko on myös rajoite, koska jos rupeaa hirvittämään monta kuvaa sovittamaan tuollaiselle kiekolle, niin sen kiekon pitää kasvaa myös koossa aika paljon. Valokuva oli saatu liikkumaan, mutta seuraavaksi se pitää myös projisoida. Vuonna 1843 Mechanics Magazinein 38. numerossa englantilainen T.W. Naylor luonnehtii fenakistoskoopin, jossa kiekko oli valmistettu läpinäkyvästä materiaalista, jolloin siitä pystytään suuntaamaan valo läpi ja projisoimaan siinä oleva kuva. Emme tiedä, miltä T.W. Naylor näytti. Tätä Naylorin laitetta ei todennäköisesti koskaan rakennettu, mutta meille on säädynyt luonnehdita piirros tästä lehden arkistoidusta versiosta. Ja 1851 Franz von Ukhatius kuuli tästä Naylorin ideasta ja kehitti tästä laitteesta oman versionsa. Ainoa prototyyppi, mitä tästä oli olemassa, myytiin taikuri Ludwig Döblerille, joka käytti sitä omissa kuvanäytöksissä ja fantasmagorioissa. Fantasmagoriat eivät tosiaan kuolleet 1890-luvun alkuun, vaikka niitä ruvettiinkin pitämään epäsuosiossa, koska ihmiset tykkää siitä, että niitä säikytellään. Mutta no niin, tämä on tosiaan Franz von Ukhatius, joka oli myös ensimmäinen, joka hyödynsi miehittämättömiä lentolaitteita sodan käynnissä ja ensimmäinen, joka hyödynsi mereltä laukaistavia ilma-aluksia hyökkäämiseen. Eli sen lisäksi, että hän oli avarhainen elokuva- ja projektorin keksijä, hän keksi myös lentotukialukset. Tästä Ukhatiuksen laitteesta oli muutamia kehitysversioita, mutta tämä oli loppujen lopuksi kehityksellinen umpikuja. Toinen samantyyppinen laite oli zoetrooppi, joka oli perusperiaatteeltaan sama kuin fenakistoskooppi,
mutta sen sijaan, että kuvat olisi ollut kiekon ulkopinnalla, ne oli lieriön sisäpinnalla. Ja tuossa lieriön pinnassa oli myös tuommoisia pieniä leikkauksia, jotka toimii ikään kuin sulkimena. Ja pyörittämällä tuota laitetta nähtiin yksi kuva kerrallaan, jolloin luotiin jälleen kerran illuusio liikkeestä. Toi aiemmin mainittu Stamfer kuvailee tämän laitteen fenakistoskoopin yhteydessä, mutta tämän laitteen oikeasti rakensi vasta William Horner vuonna 1834, ja hän nimesi tämän keksinnön Daedaleumiksi. Ja tästäkin on muutamia eri kehitysversioita, mutta tämäkin on lopuksi kehityksellinen umpikuja. Todellisen liikkuvan kuvan aikaansaaminen vaatii jotain uutta. Ranskalaisen värivalokuvan pioneeri Louis Arthur Ducos du Horon visioi elokuvakameraa muistuttavan laitteen jo 1864. De Horon ei kuitenkaan koskaan rakentanut tätä kameraansa, koska teknologia ei vaan ollut tarpeeksi kypsä siihen. Ei ollut vielä esimerkiksi keksitty filmiä, joka olisi ollut tarpeen samassa laitteessa usean peräkkäisen kuvan tuottamiseen. Tässä vaiheessa valokuvaus tehtiin lasilevyille, jonka pintaan oli levitetty ohut nitraattikerros, joka oli valoherkkä. 10 vuotta myöhemmin kuitenkin kalifornialainen valokuvaaja teki tällä saralla läpimurron. Ennen vuotta 1873 kukaan ei tiennyt, että miten hevoset oikeasti juoksee. Paljaalla silmillä ei saa kunnolla selvää niiden jalkojen liikkeestä. Ja entinen Kalifornian kuvernööri Leland Stanford palkkasi oman ystävänsä Edward Muybridgen keksimään tavan valokuvata hevonen liikkeessä. He olivat lyöneet ilmeisesti asiasta vetoa. Muybridge oli ollut sitä mieltä, että hevonen juostessaan on jossakin kohtaa kaikki 4 jalkaa irti maasta, kun taas Stanford oli sitä mieltä, että vähintään 1 jalan on aina oltava kosketuksessa maahan. Mutta tästä vedonlyönnistä ei ole varmuutta. Muybridge kehitteli omaan kameraansa erittäin nopean sulkimen, joka altisti valokuvalevyn ainoastaan sekunnin 500-osaksi. Ja tämä nopea sulkin vaati äärettömän määrän valoa. No ei äärettömän, mutta tosi paljon. Ja Muybridge viritteli valkoista kangasta tämän valokuvausalueen taustalle, jotta pystyttiin heijastamaan kameran objektiiviin mahdollisimman paljon valoa. Stanfordin hevonen Occident koulutettiin ravaamaan tämän laitteen läpi ilman pillastumista. Ja 3 päivän kuluttua Muybridge oli onnistunut ottamaan valokuvan, jossa näkyi hevonen Occident kaikki 4 jalkaa ilmassa. Kuva oli tosi sumea, eikä sitä koskaan julkaistu valitettavasti. Mutta Muybridge ei ollut tyytyväinen. Muybridge halusi toistaa tämän kokeen, mutta se sattui viivästymään, koska Muybridge sattui joutumaan pienoisiin lakiongelmiin, koska hän murhasi vaimonsa rakastajan. Muybridgen onneksi muutaman vuoden kuluttua oikeus oli kuitenkin tulkinnut tämän tapon oikeutetuksi, englannin kielen ilmaisu justified homicide, ja Muybridge pääsi vapauteen. 1877 Muybridge sovetti kameraansa sekunnin 1000-osan sulkimen ja otti uuden kuvan. Mutta Muybridge oli yhä tyytymätön. Seuraavaksi hän halusi ottaa kuvasarjan, jossa hevonen näkyy kaikissa liikkeen eri vaiheissa. Ja tätä varten hän palasi Stanfordin tilalle varustettuna 12 kameralla. Nämä kamerat oli aseteltu 21 tuuman, eli noin 0,5 metrin välin toisistaan. Ja jokaisen kameran sulkimeen oli kiinnitetty naru, joka kulki noin 90 sentin korkeudella juoksualueen poikki, jossa juokseva hevosen rinta katkaisi tämän narun ja laukaisi kameran sulkimen. Kesäkuun 15. päivä 1878 Gilbert Dom-niminen ratsastaja nousi Sally Gardner-nimisen tamman selkään ja ratsasti tämän Muybridgen viritelmän läpi. Muybridge nimesi tuloksena syntyneen kuvan nimellä A Horse in Motion. Mutta Muybridge ei ollut vieläkään tyytyväinen. Ja myöhemmin hän kehitteli zoopraxiskoopin, joka oli perusperiaatteeltaan yhdistelmä taikalyhtyä ja fenakistoskooppia. Tässä on hyvin samantyyppisiä piirteitä. Tuossa näkyy koje, joka pyörittää kiekkoa. Tuossa on taikalyhdyn kaltainen projektori. Ja meillä on edessä erillinen objektiivi, jolla kohdistettiin se kuva. Tästä kuvasarjasta muodostui ensimmäinen oikeasti liikkuva valokuva. Ja tästä seuraavan 20 vuoden aikana liikkuva kuva kehittyi merkittävästi ja erittäin nopeasti. Tämä herätti erittäin suurta tieteellistä mielenkiintoa erityisesti eläinten liikkeeseen ja liikkeen mekaniikkaan. Tämä Muybridgen laite oli kuitenkin ymmärrettävästi laajempaan tutkimuskäyttöön aivan liian kömpelö.
Vuonna 1882 Etienne Jules Morey, joka oli ranskalainen lääkäri, oli myös kiinnostunut eläinten liikkeen tutkimisesta. Ja hän kehitteli ensimmäisen helposti kannettavan laitteen, jolla pystyttiin taltioimaan liikkuvaa kuvaa. Ja Morey kutsui tätä keksintöään valokuvakivääriksi. Tämä oli kampe, jolla pystyttiin ottamaan 12 kuvaa yhden sekunnin aikana, ja tämä oli ensimmäinen laite, jolla pystyttiin samalle alustalle kaappaamaan liikkuvaa kuvaa käyttäen metallista suljinta. Tämä oli toimintaperiaatteeltansa hyvin samanlainen kuin tuo Muybridgen koje, mutta tämä oli kaikki samassa paketissa, joten tämmöisen kanssa pystyi vain kävelemään ympäriinsä, koska tuohon aikaan ei ilmeisesti välitetty siitä, jos kulki kiväärin kokoinen kampe kädessä. Jos tuommoisen kanssa lähtisin Helsinki-Vantaalle kuvaamaan lentokoneita, niin mä saisin nopeasti aika monta sinitakkista kaveria. Morey tutki tällä kamppeella erityisesti lintujen lentämistä ja että miten kissat putoaa aina jaloilleen ja niin edelleen. Hän on kohtuullisen merkittävä äijä tällä tieteenalalla. Tuossa näkyy patenttipiirros tuosta laitteesta ja mies käyttämässä sitä. Tämä oli merkittävä tekninen innovaatio ja tämä on suora myös modernin elokuvakameran esiaste. Ja myöskin elokuva-alan standardiksi muodostunut 24 kuvaa sekunnissa on suoraan peräisin tästä laitteesta, koska 12 kuvaa sekunnissa tuplattunahan on vain 24. Myöhemmin kehitelty kinematografi, joka oli ensimmäinen oikea elokuvakamera, käytti myös tätä samaa kuvanopeutta juurikin tämän laitteen takia. Se kuvanopeus myöhemmin tuplattiin, josta liikkeestä saatiin sulavampaa. Tässä on seuraavaksi muutamia esimerkkejä Morey'n liikkuvista kuvista. Kissa on ainoa, joka putoaa jaloille. Se oli 1800-luku, se oli vissiin kohtuullisen yleinen harrastus siihen aikaan. Ja tässä on vielä lyhyt filmi herrasta itsestään käyttämässä tätä kampetta. Tuo alalta roikkuva sylinteri on säilytyskotelo, jossa pystyttiin säilyttämään kiekkoja, jossa oli valokuvat asetettuna valmiina. Ja toi kone pystyttiin lataamaan tuossa päällä olevan portin kautta pudottamalla tähän pyörivään kammioon yksi kiekko. Ja tuossa ton mekanismin etuosassa on jousimekanismi, jolla pystytään vetämään se kone vireeseen ja liipasimesta vetämällä se pyörittää suljinta 12 kertaa tai täyden kierroksen, jolloin se altistaa ton kiekon valolle. Vuonna 1888 George Eastman keksii valokuvafilmin, ja Morey sovelsi tämän tähän omaan keksintöönsä välittömästi. Mutta tämä filmi oli kuitenkin suunniteltu yksittäisten staattisten valokuvien ottamista varten. Ja filmin tasalaatuisuus ei ole sellaisessa käytössä ihan yhtä tärkeää, koska otetaan yksittäisiä kuvia toisen perään. Mutta liikkuvan kuvan käytössä se kuvan tasalaatuisuus on erittäin tärkeää. Ja tuossa varhaisessa filmissä ne altistettavat alueet ei ollut jaotettu tasaisesti, että niiden välit oli eri pituisia ja ne ei ollut sivusuunnassa tasaisesti aseteltuna. Ja tällaisen kanssa toi liikkumakuvan kanssa toi epätasainen asettelu aiheuttaa nykivää ja hyppelehtivää kuvaa, joka ei oikein pysy paikalla siinä projisointipinnalla. Morey puuhasteli tämän ongelman parissa vuosien ajan ja loppujen lopuksi kehitteli tälle valokuvakiväärilleen aisapariksi kronofotografisen projektorin, joka oli todella kömpelö ja hankala käyttää, mutta kuitenkin toimiva laite. Ja vuonna 1889 Morey esitteli keksintönsä amerikkalaiselle turistille nimeltä Thomas Edison. Muybridge oli ehkä keksinyt liikkuvan kuvan, mutta Morey oli tehnyt ensimmäisen elokuvan. Vai oliko? Samoihin aikoihin ranskalainen Louis Le Prince oli kehittänyt myös liikkuvaa kuvaa kuvaavaa kameraa. Potentiaalisesti ennen Moreyta, tästä ei ole olemassa varmuutta. Louis oli taiteilija ja keksijä, ja 10. tammikuuta 1888 hän oli hakenut Yhdysvaltojen patentin kameraprojektoriyhdistelmälle, jossa oli 16 eri linssiä. Väitetysti tämä laite pystyi kuvaamaan myös liikkuvaa kuvaa. Tähän patenttiin tehtiin lisäys 10. lokakuuta 1888, jossa luonnehdittiin myös yksilinssinen kamera, jolla pystyttiin kuvaamaan liikkuvaa kuvaa. Tätä ei kuitenkaan ilmeisesti ollut rakennettu tässä vaiheessa, koska patenttien hakemista varten sitä laitetta ei tarvitse olla olemassa. Ja tämä on Yhdysvaltain patenttilaissa oleva ongelma, joka on olemassa yhä edelleen. On mahdollista, että tämä yksilinssinen kamera tuli vasta myöhemmin.
ennen kuin, tai siis sen jälkeen, kun Mare oli kehitellyt tämän oman valokuvakiväärinsä. Vuonna 1889 Mare kuitenkin hankki Yhdysvaltain kaksoiskansalaisuuden ja suunnitteli muuttaa perheensä ja bisneksensä Yhdysvaltoihin. Mutta syyskuussa 1890 Le Prince kuitenkin oli valmistautumassa matkustamaan New Yorkiin demonstroimaan keksintöään, ja tätä demonstraatiota varten hän kuvasi lyhyen elokuvan kamerallaan. Tätä kutsutaan nimellä Roundhay Garden Scene. Ennen lähtöään hän kuitenkin vieraili Dijonissa Ranskassa, ja 16. päivä syyskuuta nousi junaan Dijonissa määränpäänä Pariisi, mutta ei koskaan saapunut paikalle, vaan katosi matkalla. Le Princea ei koskaan löydetty, ja hänet julistettiin kuolleeksi 1897. Tälle katoamiselle ja kuolemalle on useita eri teorioita. Ensimmäinen teoria oli, että hänet kadotettiin tarkoituksella, ja että tämä katoaminen olisi määrätty hänen perheensä toimesta perheen mukavuuden takaavista syistä. Le Princen oli nimittäin huhuttu olevan homo, ja että hänen perheensä oli maksanut, että hänet laivattaisi johonkin kaukaiseen siirtokuntaan, missä hän ei olisi haitta heidän julkiselle imagolleen. Mutta Le Princen homoudesta ei kuitenkaan ole mitään olemassa olevaa näyttöä, joten teoria on aika ontuva. Seuraava teoria on, että Le Princen veli murhasi tämän rahan takia. Tämä on kuulopuhetta, tästäkään ei ole mitään konkreettisia todisteita. Veli vaan sattui olemaan viimeinen, joka näki Le Princen elossa, ja veljellä sattui olemaan keksintö, joka potentiaalisesti on järjettömien rahasummien arvoinen. Tätäkään ei ole koskaan varmistettu. Kolmas teoria on, että Le Prince suoritti itsemurhan keksinnön toimimattomuuden takia. Vuonna 2003 nimittäin Pariisin poliisin arkistoista löytyi valokuva vuonna 1890 seinästä löytyneestä ruumiista, joka kuulemma muistutti Le Princea huomattavasti. Mutta väitetysti tämä ruumis oli kuitenkin liian lyhyt ollakseen hän. Neljäs teoria oli, että tämä oli patenttisalamurha, joka oli tilattu Thomas Edisonin toimesta. Koska Le Prince oli väitetysti aikeissa patentoida tämän 89 projektoriversionsa sekä Briteissä että Yhdysvalloissa, joka olisi ollut kohtuullisen suuri haitta Edisonin omalle elokuvabisnekselle. Vuonna 1898 Le Princen vaimo ja poika olivat, tai leski ja poika, olivat puolustuksen todistajina lakijutussa Thomas Edisonia vastaan. Edison väitti olevansa elokuvan oikea keksijä ja vaati royalteja kilpailijaltaan American Mutoscope Companylta. Le Princen poika Adolphe ei saanut oikeuden lupaa esitellä isänsä kameraa tai projektoria todistusaineistona, vaikka hänen isänsä kuvaavaa filmiä käytettiin todistusaineistona tässä oikeudenkäynnissä. Loppujen lopuksi oikeus päätyi Edisonin puolelle, eikä poika Adolphe ollut tähän tyytyväinen. 2 vuotta myöhemmin kuitenkin Adolphe Le Prince löytyi kuolleena Fire Islandilta läheltä New Yorkia, ja kuolemansyytä ei koskaan saatu selville. Edisonin kilpaileva laite oli nimeltänsä kinetoskooppi. Tämä oli ensimmäinen kaupallinen liikkuvan kuvan katselujärjestelmä. Tämä oli tollainen pieni koppi, josta näkyi liikkuvan filmin tuossa päällä olevasta katseluaukosta, ja sen filmin taakse oli asetettu valonlähde. Tuossa avatussa kuvassa näkyy, että tuommoisessa kopissa oli useita, noin 10 kappaletta eri filmejä, jotka se laite pyöritti sekvenssissä. Nämä oli kohtuullisen yleinen näky Yhdysvalloissa tuohon aikaan, kaikissa paikoissa, missä voit kuvitella näkemässä automaatteja, hotelleissa, baareissa, juna-asemilla, niin edelleen. Edison rakennutti myös New Jerseyhin maailman ensimmäisen elokuvastudion, joka sai nimen Black Maria. Tämä oli pyörivälle kiskolle rakennettu rakennus, joka pystyttiin suuntaamaan aurinkoa vasten, jotta pystyttiin maksimoimaan päivästä aika, mikä voitiin käyttää elokuvien kuvaamiseen, koska varhaiset elokuvakamerat vaati aivan järjettömän määrän valoa. Toi nimi juontuu siitä, että toi rakennuksen ulkopinta oli vuorattu tervapaperilla kauttaaltaan, joten se oli ulkonäöltänsä myös musta. Ja Edison kuvasi tässä studiossaan useita klassikoita, kuten esimerkiksi Dixon Greeting, Fred Ott Sneeze tai Blacksmith Scene. Mestariteoksia. Ja nämä oli aivan järjetön sukseen. Elokuvakabinetteja muodostui isoissa yhdysvaltalaisissa kaupungeissa ja kinetoskoopeista tuli yleinen näky maailmalla. Edison oli täysin vakuuttunut, että tämän tyyppisillä elokuva-arkadeilla olisi hallussa tulevaisuus, jonka kanssa projisoitu kuva ei mitenkään pysty kilpailemaan. No,
tästä huoneestakin voimme nähdä, että hän oli väärässä. Mutta tässä on mielenkiintoinen paralleeli nykyaikaan, koska nykyäänhän erityisessä suosiossa on nimenomaan lyhyet videoklipit, esimerkiksi TikTokissa tai sitä ennen Vineissa. Mutta Edisonin vääräksi osoitti ranskalainen veljespari Auguste ja Louis Lumière, jotka Rapakon takana työskenteli samaan aikaan ennennäkemättömän keksinnön parissa. Lumièret oli liikemiehiä, jotka omisti tehtaan, joka valmisti lasinegatiiveja valokuvaukseen. Talvella 1895 veljekset palkkasi insinöörin rakentamaan heille laitteen, joka oli yhdistelmä kameraa ja projektoria, ja kutsuivat tätä keksintöään kinematografiksi. Ja tämä oli ensimmäinen oikea elokuvakamera ja projektori. Ja näiden veljesten isä Antoine Lumière haistoi tämän laitteen viihdepotentiaalin välittömästi. Mutta nämä veljekset olivat tosi skeptisiä tämän asian suhteen, koska he halveksivat, kuten kunnon keskiluokan kuuluu, taiteita ja boheemiutta, ja halusivat tämän keksinnön säilyvän arvokkaammassa asemassa ja halusi sille tieteellisemmän ja teollisemman roolin. Mutta isä kuitenkin väsytti poikansa ja sai heiltä hyväksynnän julkiselle demonstraatiolle, joka järjestettiin pääsymaksullisena Ranskan Pariisissa Grand Caféessa joulukuun 28. päivä 1895. Joulukuun 28. päivä oli kylmä ja sateinen, ja paikalle saapui ainoastaan noin parikymmentä henkilöä, ja he näkivät seuraavaa. Tämä esitys koostui noin 10 lyhyestä elokuvasta, joista jokainen oli alle minuutin pituinen. Ja tämä kuuluisa juna saapui Lasiotaatin asemalle tuskin oli silloin esitettynä, ja yleisö tuskin oli juossut tätä junaa peloissaan karkuun, koska pelkäsivät jäävänsä sen alle. Koska kuten tässä ollaan käyty läpi, liikkuva kuva oli tavalliselle kansalaiselle kohtuullisen tuttu käsite tuossa vaiheessa. Mutta tässä tilanteessa oli kuitenkin aikaisempiin versioihin nähden jotain tosi ainutlaatusta. Pimeä huone, ihmispaljous ja suuria kuvia maalattuna valolla. Paikalla tuona sateisena yönä oli myös eräs Georges Méliès. Méliès oli taikuri, kuten häntä edeltäneet fantasmagorit. Ja hän oli myös käyttänyt taikalyhtyjä esityksissään, mutta hän näki tämän Lumièren keksinnön loputtomat mahdollisuudet myös. Ja varhain 1896 Méliès hankki itsellensä kinematografiin ja ryhtyi välittömästi tekemään elokuvia. Ensimmäiset elokuvat, mitä hän valmisti, oli karkeita imitaatioita näistä Lumièren elokuvista, joita kutsuttiin aktualiteeteiksi, koska ne kuvasti todellista ja arkista elämää. Mutta kuvatessaan yhtä kyseenlaista aktualiteettia vilkkaalla parisilaiskadulla Méliesin kamera lakkasi toimimasta kesken kuvaamisen. Vian korjaamisen meni noin minuutti ja hän jatkoi kuvaamista. Myöhemmin kuvaa projisoidessaan hän havaitsi kuitenkin jotain taianomaista. Projisoidessani leikattua filmiä näin kärryn muuttuvan hautajaissaatoksi, miesten muuttuvan naisiksi ja toisten katoavan kokonaan. Korvaustemppu, jota kutsutaan keskiotostempuksi, oli löydetty. Méliès oli vahingossa keksinyt hyppyleikkauksen. However though, jos ollaan ihan totta puhuvia, niin Edison-yhtiön William Dixon oli keksinyt hyppyleikkauksen jo aiemmin lyhytelokuvassa Execution of Mary Queen of Scots. Mutta tästä huolimatta Méliès kuitenkin jalosti tätä ideaa pidemmälle ja loi aivan hämmästyttäviä erikoistehosteita. Pelkkien hyppyleikkausten lisäksi hän hyödynsi muun muassa kaksoisvalottamisia, joissa yhdelle valokuvaa ruudulle altistettiin useampia eri otoksia, jolloin saatiin esimerkiksi luotua haamuja. Hän käytti mattamaalauksia, joilla pystyttiin luomaan uskomattomia ja taianomaisia taustoja. Ja sen kaiken kaikkiaan kaikenlaisia sellaisia esityksiä, mitä ei ikinä pystyisi esittämään teatterilavalla. Nämä Méliesin kokeilut kehittyi paljon paremmiksi ja realistisemmiksi aikaan saattuessa, ja hän ryhtyi soveltamaan niitä narratiiviseen fiktioon. Vuonna 1899 Méliès ohjasi 6 minuuttia pitkän sovituksen Tuhkimosta, joka oli ensimmäinen elokuva, joka kertoi yhtenäisen tarinan peräkkäisinä kohtauksina. Vai oliko? Tässä Lumièren jouluisessa esityksessä oli nimittäin paikalla myös eräs Léon Gaumont, Gaumont et Cie-yrityksen omistaja, joka oli yksi suurimpia varhaisia elokuvastudioita ja myöhemmin filmistudioita. Valokuvastudioita ja myöhemmin filmistudioita, korjaan. Mutta vielä Leonia tärkeämpi läsnäolija oli hänen sihteerinsä ja uskottu ystävänsä Alice Ida Antoinette Guy. Vaikka Alice oli vain sihteeri, hänellä oli paljon vaikutusvaltaa tämän yrityksen johdossa, ja Guyn mielestä nämä Lumièren elokuvat oli vaikuttavia, mutta tosi tylsiä.
Ja Meliesin lailla Guy oli nähnyt myös potentiaalin ja pomonsa luvalla toteutti ja julkaisi yhden ensimmäisistä narratiivisista elokuvista, joka oli nimeltänsä La Fille à Choix, joka on suomeksi käännettynä suurin piirtein Kaalikeiju. Tästä elokuvasta on valitettavasti säilynyt ainoastaan noin minuutti. Mutta kumpi oli ensin, Méliès vai Guy, on erittäin kiistanalainen seikka elokuvahistoria tutkijoiden keskuudessa vielä nykyäänkin. Mutta mistä ei voi olla kiistaa, oli se, että Guy teki ensimmäisen blockbuster-elokuvan, joka oli vuonna 1906 julkaistu raamattu epos nimeltä Life of Christ, jonka kuvauksissa käytettiin yli 300 taustanäyttelijää. Tämä elokuva hyödynsi myös useita erikoistehosteita, joita Méliès käytti myös. Ja vuonna 1912 Guy ohjasi elokuvan A Fool and His Money, joka oli ensimmäinen elokuva, jossa oli täysin afroamerikkalainen näyttelijäkasti. Myöhemmin hän perusti myös miehensä kanssa oman Solax-elokuvastudion, ja häntä on laajalti pidetty ensimmäisenä naisohjaajana ja kenties ainoana naisohjaajana elokuvan ensi vuosikymmenillä. Mutta Méliès on paremmin muistettu persona, varmaan enimmäkseen siksi, että tämä sattui olemaan mies. Mutta kuitenkin on kieltämätöntä, että Méliès teki äärimmäisen tärkeitä innovaatioita tällä alalla, ja hän menestyi paremmin kuin Guy. Méliès teki satoja lyhyt elokuvia, joista kaikkein tärkeimpänä on varmaan hänen 1902 mestariteos A Trip to the Moon. Tämä on Verne-henkinen seikkailu, jossa joukko ranskalaisia astronomeja matkustaa kuuhun luodinmuotoisessa kapselissa, joka ladataan tykkiin, jolla heidät ammutaan avaruuteen ja lopulta kuuhun. Alus laskeutuu kuun pinnalle ja he alkavat tutkimaan ympäristöään. Kuun pinnalla he tutkivat luolaa ja joutuvat alienien vangiksi, jotka vievät heidät johtajansa luo. Tässä vaiheessa Mélièsin self-insert-hahmo käy käsiksi tähän kuninkaaseen ja paiskaa tämän maahan ja kuningas räjähtää. Sekaskun turvi joukko lähtee karkuun ja alienien takaa ajamana nousevat takas alukseensa ja pudottautuvat kuun reunalta, paeten kuitenkin viime hetkellä. Alus putoaa mereen, mutta kapseli hinataan rantaan. Ja rannassa heidät otetaan vastaan sankareina. Tämä oli täysin ennenkuulumaton spektaakkeli, joka demonstroi kaikkia elokuvan ainutlaatuisia visuaalisen tarinankerronnan tapoja. Ja osa näistä tehosteista on erittäin vaikuttavia ja käytössä yhä tänään. Vuonna 1905 perustettiin ensimmäinen elokuvateatteri Pittsburghissa, joka sai nimen Nickelodeon. Tämä nimi tulee Amerikan nickel-sanasta, joka viittaa heidän 5 sentin kolikkoonsa, ja Odeon-sanaan, joka on muinaiskreikan kielen sana katetulle teatterille. Vuoteen 1910 mennessä Yhdysvalloissa yksin oli yli 10 000 elokuvateatteria. Liikkuva kuva oli selkeästi tullut jäädäkseen, eikä ihmiset tunnu saavan niistä tarpeekseen vielä tänäänkään. Ja liikkuva kuva kiehtoo meitä nykyään vielä kenties enemmän kuin aikaisemmin. Ja ne on erottamaton osa kaikkien meidän arkea ja ennen kaikkea myös välttämätön osa moneen meidän elämää. Mutta se, että tämä asia on arkista, ei tee siitä yhtään sen vähempää ihmeellistä. Ja ainoa ero meidän ja Kolosseumissa kyhjättävän Benvenuto Cellinin välillä on se, että me tiedetään, että nämä kuvat ei ole aitoja. Kiitos.